Joo, mä en oo hetken tehnyt videoita tänne niinku minkäänlaisia. Niin ajattelin nyt tehdä yhden videon. Ja no, kaikki varmaan tietää, että se ei oo mikä tahansa video, vaan räppivideo. Ja tää taitaa olla se, minkä mä olin jo julkaissut aikaisemmin. Mutta mä oon vähän kirjoitellut tähänkin biisiin vähän lisää. Katsotaan miten se nyt tällä kertaa menee. Eiköhän mennä. Yeah. Ja muistakaa, että kiusaaminen ei oo ikinä ok. Mihin päin maailma on menossa, jota kiusataan, se jo koulutuspanos. Kiusattu ei ymmärretä, ei uskalla puhua, kiusaajat ei osaa mitään kehua. Mihin päin maailma on menossa, jota kiusataan, se jo koulutuspanos. Kiusattu ei ymmärretä, ei uskalla puhua, kiusaajat ei osaa mitään kehua. Siitä kiusaamisesta ei saa mitään kehua. Kiusaaja miettii mennä yli siltojen, kannattaa aina katsoa uusia iltoja. Jos sitä erehtyy painaa pään syliin, voi olla et niitä tulla jatkoa syrjiin. Voi olla vitu hankala pyrkii, elämä voi olla vitun pitkiä kuusia. Niitä ei saa enää mistään uusia. Alka ole tumma yö kun kello lyö. Mihin päin maailma on menossa, jota kiusataan, se ei oo koulutuspanos. Kiusattu ei ymmärretä, ei uskalla puhua, kun kiusaajat ei osaa mitään kehua. Mihin päin maailma on menossa, jota kiusataan, se ei oo koulutuspanos. Kiusattu ei ymmärretä, ei uskalla puhua, kun kiusaajat ei osaa mitään kehua. Alkaa työ kuumottaa kun jokin ranta, kun oli parempi asia kuin pullo fantassi. Ja sitä uhkailta kun nähtiin, mä en tiedä näeksä jotain tähtiä. Kun sitä luullaan et oltais kaverei, mut heti sit kun nähtiin, niin anno tavarei. Kuvaan kävellään pitkin jokin rantaa, mun on yksinäisyyttä pakko kantaa. Mihin päin maailma on menossa, jotain kiusataan, se jo koulutuspanos. Kiusattu ei ymmärretä, ei uskalla puhua, kun kiusaajat ei osaa mitään kehua. Mihin päin maailma on menossa, jotain kiusataan, se jo koulutuspanos. Kiusattu ei ymmärretä, ei uskalla puhua, kun kiusaajat ei osaa mitään kehua. Opettajat ei puutu asiaan kun kerrotaan, sit koulusta jo pakko erottaa. Miksi yhteiskunta on mennyt hajalla, piti mennä kesken koulupäivä pajalla. Oma mielenterveys voi olla pakalaudalla, mielenterveyttä ei paranna millään saunalla. Tullaan känniin jo yhdestä lonkusta, ne tippuu jo yhdestä alakoukusta. Ja mihin päin maailma on menossa, jotain kiusataan, se ei oo koulutuspanos. Kiusattu ei ymmärretä, ei uskalla puhua, kun kiusaajat ei osaa mitään kehua. Mihin päin maailma on menossa, jotain kiusataan, se ei oo koulutuspanos. Kiusattu ei ymmärretä, ei uskalla puhua, kun kiusaajat ei osaa mitään kehua. Kiitos. Ja muistakaa nuoriso, että väkivalta ei ole ikinä ratkaisu. Ja mä en hyväksy minkäänlaista väkivaltaa, en edes henkistä enkä fyysistä. Ja mä oon ite kulkenut sen saman tien, mitä moni nuori kautta lapsi kulkee nyt. Ja mä niin toivon, että mä en näe tässä parin kuukauden aikana uutisista, että porukka on pahoinpidelty, puhumattakaan nuoresta. Niissä on tulevaisuutta. Mä en hyväksy minkäänlaista. Ja jos mä kuulen, että jotkut on pahoinpidellyt, niin se tuntuu tosi pahalta. Tiedätte varmaan ite. Peace.